Tervetuloa katsomaan huhtikuun jaksoa. Tällä kertaa päästään seuraamaan, miten mun peurajahti sujui viime kaudella. Saa nähdä, kasvoiko silmäpussit vai saalistilastot. I got a fire in me that can't be tamed. I hear the moment and it's calling my name. Thunder cry from the top of a mountain high. There's nothing stopping me, I'm making my way. I'm gonna rise above, that's how I was made. Take me up to the top of a mountain high. Burn it up, take me home, light it up, come on, light the way. Standing tall above it all, thunder roll, I can hear it call. I'm king of the mountain. Oh yeah, I'm king of the mountain. Aika siistiä. Niin kun näkyy, niin tuuli menee tonne päin, niin mä olin ihan varma, että ne haistaa mut. Mutta ehkä mä olisin tai siis tarpeeksi korkealla, ettei ne haistanutkaan. Se tuli ihan tohon mun standin alle se naaras. Aika siistiä. Yleensä tässä mun kamerassa on näkynyt vain iltaisin liikettä, mut mun mielestä on aika hyvä merkki, että aamullakin on. Mä oon nyt ensisijaisesti vasan perässä, joten nöyrit tosi siisti nähdä, mutta ne nyt jää tänne valtaan vielä. Mä ajattelin ensin, että se naaras oli just se millainen tuplavasat, mikä on kulkenut tässä näin just iltaisin. Mut se olikin joku varmaan ylivuotinen yksinäinen. Tänne pukin kanssa se kulki, mut ne tästä lähti eri suuntiin. Se oli ihan komen näköinen pukki kanssa. No, aamu on vielä nuori. Katsotaan mitä muuta täältä ilmestyy.
Tää passipaikka, mikä mulla on nyt käytössä, on mulle uusi. Mä oon laittanut tän nyt vasta täksi syksyksi. Ja mulla ei kamerakaan ollut tässä ihan hirveän kauan vielä. Mutta mä oon kulkenut tästä tosi monta kertaa. Tää on niinku kulkureitillä. Ja mä haluaisin nyt näyttää teillekin, että vaikka kamerassa aina näy niitä elukoita, niin kyllä tällainenkin jälki on ihan perusti. Ja näyttää suht tuoreeltakin vielä. Okei, katsotaan mitä mä saan tän. Tosi paljon just sorkan jälkiä. Ihan niinku pitkin polkua ja polun vieressä. Ja niin isoja kinnet. Noin. Niin, pointtina siis. Tai ei tässä mitään pointtia varmaan ole, mutta tällainen kulkureitinkin varrelta voi löytää hyvän passipaikan. Ja siinä ei oikeastaan tarvii muuta kuin se, että sinne menee hiljaa ja sieltä tulee pois hiljaa. Et kyllä ne eläimet siinä liikkuu. Mä lähdin latailemaan vähän akkuja ja palaan muutaman tunnin päästä uudestaan. Mä oon nyt iltakytikselle menossa. Ja täällä vaikuttaa olevan ihan rauhallista. Pelloille ei näkynyt eläimiä. Elikkä ne on todennäköisesti vielä täällä pusikossa, joten mun pitää mahdollisimman hiljaa yrittää mennä takas tonne passipaikalle. Tässä on vielä jotain 4 tuntia ennen kuin aurinko lähtee laskemaan, niin omasta mielestäni mä oon hyvissä ajoin liikenteessä. Eläimiä ei ole näkynyt kamerassa ennen 7 yleensä, joten toivottavasti mä nyt pääsen tonne hiljaa ja sitten tilanne ehtii rauhoittua ennen kuin eläimet alkaa liikkua enemmän. Toivottavasti käy tuuria. Sieltä tulee mun tavoiteeläimet ja antaa vielä semmoisen kulman, että pääsee koittaa ampumaankin. Mutta ei mennä asioiden edelle vielä. Mä nyt yritän päästä tonne passipaikalle ensiksi. Sitten on hyvä lähteä liikkeelle. Vähän hienolta näyttää ja vähän on ehkä tuulista, mutta toivottavasti täällä mettän puolella se ei ole ihan niin kovaa se tuuli. Ja mennään koittaa, mitä tulee. Siellä on mun toimisto. Auringonlasku on vajaa tunti. Ja mä oon nähnyt tähän mennessä illalla vaan yhden peuran. Yksi naaras käveli tosta polkua pitkin ständin ohi. Mä sanon sitä videolle. Mutta tällä kertaa mä näin mihin se meni. Aikaisemmin ne, jotka on kävellyt tosta, niin mä en oikein nähnyt, että minne menee, kun tässä on aika paljon lehtipuita tiellä, niin ei näy hirveän kauas. Mä näin, että se meni tosta suoraan tonne pellolle päin. Että polku kyllä jatkuisi pidemmällekin. Mut sen toikas tonne pellolle. Niin musta tuntuu, että jos tästä ei nyt huomennakaan alata tulee mitään, niin mä voin lähteä hiipiä sinne suuntaan. Katsoa, jos sieltä löytyisi jotain. Mutta niin kuin mä sanoin, aurinko laskee vajaan tunnin päästä, niin hetki tässä alkaa olla vasta käsillä. Otetaan nämä kortit nyt ensin, katsotaan sitten gameplania huomiselle uudestaan. Nyt mä pidän turpani kiinni ja toivon, että tänne tulee ne emäjävasat, mitä mä oon odottanut. Olisi siisti näytä muutenkin. Tulispa jotain. Sanotaan.
katsomas, jos siellä olisi jotain. Pitää tosiaan koittaa aamulla tulla uusiksi passiin ja katsoa mitä tulee, mitä näkyy. En tiedä, alkaa aika loppu pikkuhiljaa. Katsotaan nyt huomenna vielä, niin sitten ainakin aamun mä tuun tähän samaan paikkaan, mutta katsotaan sitten illaksi, jos mä keksin jotain muuta. Mä oon nyt viettämässä toista aamua täällä puussa ja vielä ei ole näkynyt mitään. Tänään mä pääsin vielä aikaisemmin liikkeelle. Täällä oli ihan sairaan pimeitä kun mä tulin. Niin kesti vähän kauemmin päästä tänne asemiin, mutta pääsin omasta mielestäni suht hiljaa paikalle ja mä oon tässä nyt varmaan 1,5 tuntia odotellut ja istuskellut, mutta ei vielä ole mitään näkynyt. Paitsi pari oravaa. Vieläkään ei näy mitään. Mä siirrän tän sirkuksen tonne maan tasalle ja käydä vähän hiippailemaan. Jos silleen vaikka löytäis jotain. Mä lähden tästä tonne pellon puolelle vähän kurkkimaan, että jos siellä näkyisi jotain kiikaroimaan, että kannattaako tästä lähteä johonkin päin ja minne päin. Jos ei näe mitään, niin mä luulen, että mä pidän vähän taukoa ja sitten tuun muutaman tunnin päästä takaisin. Ja toivon, että silloin sitten on jotain. Sitä se vähän on toivomista vaan. Mutta ei se mitään. Mennään sitten. Tauko tästä peurakyttäyshommasta. Ei ole mitenkään päässyt mettälle, mutta jos nyt loppukautta kohden pääsis enemmän, niin ehkä olisi paremmat mahdollisuudet. Ei siellä kotona mitään ammuta. Mä oon edelleenkin sen yhden vasan perässä. Ja kameran mukaan tässä on kyllä vieläkin liikkunut just se emä 2 vasan kanssa. Odottelen, jos he sattuisi ilmaantumaan paikalle.
näin tuossa äsken mun edessä pellolla. Mun mielestä siinä oli naaras yhden vasan kanssa. Mä en näe ihan kunnolla, mä näin niitten siluetit tossa. Ne oli niin kun tulossa tänne päin, missä mä oon. Mutta ne jatkoikin pellon reunaa vähän pidemmälle ja sit menin metsään sieltä ja käveli tosta mun takaa semmosella toiselle pellolle kuin on tuolla. Ja mä tässä nyt itteni kanssa vähän taistelen, että pitäisikö mun hiippiä niitten perään vai jäädä odottamaan, jos ne tulis takaisin tästä. Tuuli on vieläkin vähän niinku tonne mun taaksepäin. Ja musta tuntuu, että ne haistaa mut kyllä jo. Että ehkä ei kannata lähteä perään kuitenkaan. Ja jos ne haistaa mut, niin todennäköisesti ne ei oo tulossa tänne päin.
peuroja näy täällä. Yksi kettu oli tässä. Mutta ei peuroja. Mä luulen, että ne emä ja vasa, jotka siitä mun takaa meni, niin tuli ainakin tänne suuntaan. Todennäköisesti tälle pellolle, mutta en ole ihan varma, että mihin ne tästä sitten lähti. Täällä on aika monta polkua, jotka menee vähän eri suuntiin, niin en ole varma, mikä niiden reitti oli tällä kertaa, mutta alkaa olla sen verran pimeyttä, ettei täällä näe oikein kunnolla enää, niin pitää tulla toinen kerta uusiksi. Mutta oli ainakin positiivisesti, että tuli nähtyä tänään liikettä, että eläimiä liikkuu. Vaikka olikin tämmönen tuulinen keli. Tämän päivän metsästykset oli tässä. Jos ensi kerralla olisi sitten se parempi tuuri, mitä tässä nyt on odotettu jo hetken. Tänään sataa lunta, joten toivottavasti se tarkoittaa, että eläimet liikkuu vähän enemmän. Ja toivottavasti tulee saalista tänään. Kiva keli. Ei ole liian kylmäkään. Ja toivottavasti pystyy istumaan aika kauan ja näkee kauan. Katsotaan mitä tapahtuu. Mä oon nyt siirtynyt kiväärimetsästykseen, koska mulla alkaa aika olla vähän tiukilla. Mä oon nyt tämän syksyn oikeastaan panostanut pelkästään jousimetsästykseen ja koettanut jousilla saada peuraa, mutta aina on sitten ollut väärän aikaan liikenteessä tai on tullut vääränlaisia yksilöitä eteen. Mä päätin nyt ottaa täksi syksyksi sellaisen taktiikan, että mä laitoin standin polun viereen ilman ruokintaa tai muuta. Ja siinä on liikkunut tosi hyvin eläimiä, mutta tietenkin aina silloin kun mä en siellä ole ollut itse, ne tietää jostain syystä sen. Ei ne tyhmiä. Juusopuut ei nyt kantanut hedelmää ja alkaa olla jo aikaisin pimeätä, niin kaivan sitten kiväärin esiin ja täällä sitten ollaan. Ja odotellaan, jos nyt tulisi jotain.
tosiaan tuohon tuli äsken naaras 2 vasan kanssa ja ne siinä söi aika ikuisuuden, tuntui ikuisuudelta. Mun mielestä tulee kaikki siinä yhdessä kasassa, niin tästä ei oikein saanut kunnon kulmaa ilman, että oli vaara, että olisi voinut osua johonkin muuhunkin. Mutta sitten lähti sitten toinen vasa vähän sivummalle ja siellä valteli hetken, niin kun mä sain sitten kunnolla tähdättyä ja se kääntyi kylki tänne päin, niin ammuin sitä sitten. Ja en ole aivan varma, että minne se meni. Mä en ole vielä käynyt katsomassa, mutta kohta lähden. On jumalista kuumottavaa kyllä. Mä en ole niinku ennen pimeässä metsästä. Nyt tää on niinku uusi juttu mulle. Mutta vähän tärrää kyllä. Ei ehkä ihan vedä vertoja esimerkiksi kevään jousikaurille. Mutta kyllä tää on ihan jännää. Varsinkin mä aina hermostuttaa vähän ennen kuin mä pääsen etsimään sitä eläintä ja löydän sen. Niin kun on niin monta muuttujaa yleensä, niin vähän jännittää, mutta mä annan tilanteen vähän tasoittua hetken ja menen sitten katsomaan. Onneksi nyt on lunta, niin näkyy jäljet hyvin. Niin ei pitäisi hirveän kauas vaeltaa. Ai jumalista. Jos mä keräilen itseäni vielä hetken tässä näin ja lähden sitten jäljestyskonkkaron kanssa liikkeelle. Joo. Iskäkin jumissa kun jännitti tuossa. Musta tuntuu, että 2 tuntia varmaan olin tuossa valmiudessa, mutta ehkä se oli enemmänkin tyyliin 2 minuuttia. No ehkä se oli enemmän kuin 10. Hyvinhän siinä sitten kävi. Sain saalistilastoja kartoitettua, vaikka samalla ehkä silmäpussitkin saattoi vähän kasvaa. Vasa löytyi siitä noin 50 metrin pakomatkan päästä ja pääsin sitten nylkyhommiin. Ei siinä muuta kuin kiitos seurasta ja nähdään ensi jaksossa. Jes, tulihan se peura sieltä. Hyvä Sanna. Kiitos. Mitäs meidän piti muistuttaa katsojille? Piti varmaan sanoa, että muistakaa myös seurata meidän podcast-sarjaa, mikä löytyy SoundCloudista. Hakusana on Apajilla yllättäen. Yllättäen. Shokeraavaa.